Seuraavan pysähdyspaikkamme ovat Leppävaara ja Puomala. Mistä on Aaltoilla? Leppävaarasta Aaltoilla yhteys Kaisenille lähtee rakkeelta 4. Oferbindelse on Aaltoilla en Aaltoilla 4. Aaltoilla. No niin, nyt ollaan sitten tässä Leppävaarassa, eli tässä on se mistä tää alkaa, eli tässä on jo 4 raidetta valmiina. Tähän ei tarvitse lisätä, että tuolta päästä sitten ruvetaan rakentamaan lisää raiteita tähän. Ja täällä on tää linjakartta, niin voidaan katsoa nyt, että mikä reitti on mennyt. Me lähdettiin täältä Lauklahdesta, sitten pysähdyttiin Espoo Tuomarilla. Koivuhovi, Kauneainen, Kerä, Kilo ja sitten Leppävaara. Ja nyt me mennään takaspäin suoraan tänne Lauklahteen. Mä käyn vielä vähän kuvaamassa sitä asemaa, kun toi oli vaan semmonen nopea, kun mä nousin vaan junaa. Tähän muuten tämän alikulkutunnelin nimi täällä Leppävaarassa, niin on Leppävaaran käytävä. Tästä muuten puuttuu opastus tonne pikaraitiotielle. Onko se niin, että ne on vaan viittinyt tänne puolelle? Ei, kun tää on lisätty tämmönen kyltti tähän. Pikaraitiotie 15, se on vaan tohon lisätty.